joukkueen kapteeni Severi Kankkunen. Miltä toi EPS-tasuri näytti siellä kentältä käsi? No, tiukka peli, että tiukin peli, missä itse on pelannut ylivoimaisesti. Pisteeseen voidaan olla loppujen lopuksi tyytyväisiä, koska olisi siinä voinut vastustajakin sen voittaa, mutta toisaalta oltaisiin mekin sen voitu voittaa. Vaikea peli oli. Mikä fiilis jäi tuosta kolmen matsin vieraskiertueesta? No, hyvin saatiin pisteitä ja nyt on kiva sitten sunnuntaina takas Pyynikille. Joo, nyt tosiaan sitten Jatsi tulee tänne Pyynikille, niin millä mietteillä sitä odotetaan? Tiukka matsi on varmaan tulos siitäkin, että Jatsi on selvästi ruvennut parantamaan ja tiukka matsi on tulos. Miten näet, että toi Pyynikki ja kotiinpaluu vaikuttaa nyt pitkän vieraskiertueen jälkeen? No, me ollaan nyt saatu tullaan tää viikko reenaamaan täällä, että tää on kumminkin koti ja me ollaan täällä oltu tosi vaarallisia. Mä luulen, että se on meidän etu. Kiitos, Severi Kankkunen. Kiitos.